No niin, hei vaan kaikille ja tervetuloa taas mukaan. Tänään me sukelletaan KDPT Chiak Vien yhteisön maailmaan. Eli mikä se oikein on ja miten se tukee vietnamilaisnuoria just täällä Suomessa. Otetaan siitä selvää. Tässä näkyy nyt se, mikä on ihan kaiken toiminnan ytimessä. Tämä ei ole mikään pelkkä hieno lause, vaan se on se järjestön ihan perimmäinen tavoite. Tämä siis ohjaa ihan kaikkia, opetuksesta aina yhteisön tapahtumiin asti. Eli käydään läpi 5 juttua. Ensin katsotaan vähän järjestön maailmanlaajuisia juuria, sitten tullaan Suomeen ja kurkataan, miltä näyttää ihan tavallinen sunnuntai siellä yhteisössä. Ja lopussa pureudutaan vielä rakenteeseen ja niihin arvoihin, jotka tekee tästä porukasta niin erityisen. Mennään suoraan asiaan. Okei, eli aloitetaan. Ja ihan ekaksi on tosi tärkeää ymmärtää se isompi kuva. Tämä Chiak Vien ei siis ole mikään yksittäinen juttu täällä Suomessa, vaan se on osa paljon isompaa maailmanlaajuista liikettä. Joo, eli kyse on siis GDPT-järjestöstä ja sillä on historiaa jo yli 70 vuotta. Aika pitkä aika. Se toimii käytännössä ihan kaikkialla, missä vaan on vietnamilaisia buddhalaisyhteisöjä. Ja se on luonut tosi vahvan verkoston, joka oikeasti yhdistää ihmisiä sukupolvesta ja mantereesta toiseen. Ja jos mietitään pelkästään Eurooppaa, niin nämä luvut on aika vaikuttavia, siis 25 yksikköä 7 eri maassa. Eikä nämä ryhmät vaan toimi siellä omissa oloissaan, vaan ne järjestää myös yhteisiä juttuja, kuten leirejä, ja se jos mikä vahvistaa sitä yhteenkuuluvuuden fiilistä. No niin, nyt kun me tiedetään vähän taustoista, niin hypätään maailmalta tänne koto-Suomeen. Katsotaan, miten tämä perinne elää ja voi just täällä meillä. Eli Suomessa tämä ryhmä tunnetaan nimellä GDPT Chiak Vien. Ja tämä ei ole mikään uusi juttu, se on perustettu jo vuonna 1994. Ja kyseessä on ihan virallisesti rekisteröity yhdistys, eli se on todellakin vakiintunut ja tärkeä osa Suomen vietnamilaista yhteisöä. Okei, mutta mitä siellä sitten ihan oikeasti tehdään? Tämä on varmasti se kysymys, mikä kiinnostaa monia vanhempia eniten. Joten kurkataanpa, miltä ihan tyypillinen tapaamispäivä näyttää. Eli porukka kokoontuu joka toinen sunnuntai. Päivä lähtee käyntiin kokoontumisella ja seremonioilla. Sen jälkeen onkin vuorossa vietnamin kielen tunti. Sitten pidetään pieni tauko, syödään välipalaa ja sen jälkeen syvennytään buddhalaisuuden oppeihin. Ja päivä paketoidaan lopiksi yhteisille ilmoitusasioilla. Aika selkeä ja johdonmukainen runko, eikö? Ja ton aikataulun sisällä ehtii tapahtua vaikka mitä. Se on itse asiassa tosi monipuolinen sekoitus kaikkea. On hengellistä harjoitusta, niin kuin buddhan kunnioitusta ja sutrien lausuntaa, mutta sitten on myös kulttuurista ja sosiaalista kasvatusta. Eli vietnamin kielen opiskelu, buddhalaisuuden periaatteet ja erilaiset taidejutut. Kaikki nämä yhdessä muodostaa kokonaisuuden, joka oikeasti tukee nuoren oman identiteetin löytämistä. Mutta miten tällainen paketti sitten pidetään kasassa, kuka vastaa mistäkin? Katsotaan seuraavaksi vähän sitä, miten vastuut ja roolit on jaettu. No homma toimii niin, että jäsenet on jaettu 4 selkeään ikäryhmään. Eli nuorimmat 7-12-vuotiaat on Dong-ryhmässä, sitten tulee teinien Theo-ryhmä ja sen jälkeen yli 18-vuotiaiden Thang-ryhmä. Ja sitten on vielä nämä Huinchring, jotka on siis koulutettuja johtajia. Tämä jaottelu on tosi fiksu, koska se takaa sen, että opetus on aina just oikeanlaista kuhunkin ikään. Sitten ihan siellä yhteisön johdossa on Gia Tsyän, eli vapaasti käännettynä perheenpää. Ja tässä on tärkeää huomata, että hän ei ole mikään perinteinen pomo tai hallinnollinen johtaja. Hän on paljon enemmänkin sellainen henkinen isähahmo. Hän ohjaa, tukee ja on tavallaan yhteisön kasvot ulospäin. No, se ihan käytännön pyörittäminen on sitten johtajiston eli Ban Hun Tsyengin harteilla. Tämän tiimin vetäjänä toimii pääryhmän johtaja ja he yhdessä hoitavat ihan kaiken. Organisoinnin, opetuksen ja tapahtumien järjestämisen. Mutta johtajisto ei tietenkään tee kaikkea yksin. Heillä on tärkeää tukea. He saavat ohjausta hengelliseltä neuvonantajalta, Phuklam Pagodasta. Ja sen lisäksi on olemassa tukikomitea, joka koostuu vanhemmista ja muista tukijoista. He auttavat käytännön jutuissa, kuten juhlien järjestämisessä ja varainkeruussa. Tässä näkee tosi hyvin sen, miten tärkeä se yhteisöllisyys on. Okei, ja sitten viimeinen, mutta todellakin ei vähäisin osio. Nyt pureudutaan niihin periaatteisiin ja arvoihin, jotka ovat ihan kaiken toiminnan perusta. Eli mikä on se moraalinen kompassi? Mikä ohjaa jokaista jäsentä ihan pienestä lapsesta aikuiseen asti? No, vastaus ja samalla koko toiminnan ydin mahtuu itse asiassa 3 sanaan. Bi, Tri ja Jung. Tämä on GDPT:n virallinen motto ja se on ihan kaiken A ja O. Ja mitä nämä 3 pilaria sitten tarkoittavat?
Ne ovat myötätunto, viisaus ja rohkeus. Ja nämä eivät ole mitään tyhjiä sanoja, vaan ihan aktiivisia arvoja. Niitä pyritään opettamaan ja elämään todeksi ihan kaikessa, mitä yhteisössä tehdään. Ne nähdään perustana sille, että nuoresta voi kasvaa aito buddhavainen. Ja tässä on mun mielestä tosi mielenkiintoinen juttu, se miten nämä arvot on muokattu eri-ikäisille sopiviksi säännöiksi. Eli ihan pienimmillä lapsilla on 3 tosi konkreettista, helposti ymmärrettävää sääntöä. Vanhemmilla jäsenillä ne säännöt ovat sitten jo abstraktimpia ja syvällisempiä. Ne keskittyy esimerkiksi siihen, miten myötätuntoa ja viisautta voi ihan aktiivisesti kehittää. Tämä kertoo siitä, että se kasvatuksellinen polku on mietitty todella tarkkaan. Näiden syvempien periaatteiden lisäksi on sitten vielä 5 ihan käytännön sääntöä, jotka koskee ihan jokaista. Ja näiden sääntöjen tarkoitus on vaan varmistaa, että se ympäristö, missä opitaan, on kunnioittava, siisti ja kaikille mahdollisimman hyvä ja harmoninen. Ja vielä ihan käytännön asia. Toiminta rahoitetaan tosi pienillä vuosittaisilla jäsenmaksuilla. Eli jäsenille se on 20 € ja johtajille 25 € vuodessa. Tällä halutaan varmistaa, että osallistuminen on mahdollisimman helppoa ja kenenkään ei tarvitse jäädä pois rahan takia. Eli jos vedetään vähän yhteen, niin GDPT Giak Vien on selvästi paljon enemmän kuin joku tavallinen kerho. Se on oikeasti yhteisö, joka on omistautunut säilyttämään kulttuuriperintöä, opettamaan todella syvällisiä arvoja ja loppujen lopuksi kasvattamaan vastuullisia tulevaisuuden kansalaisia. Ja ihan lopuksi, mä haluan jättää teidät miettimään tätä. Miten tällainen yli 70 vuotta vanha perinne, joka pohjautuu niin ajattomiin arvoihin kuin myötätunto ja viisaus, pystyy antamaan nuorille eväät modernin maailman haasteisiin? Aika mielenkiintoinen kysymys. Hei, kiitos todella paljon, että olit mukana.